me haluttiin olohuoneen ja keittiön väliin 40 sentin porrastus. Ja tähän tonttiin me pystyttiin toteuttaa se todella kustannustehokkaasti. Ja sitten se älykoti, eli me haluttiin energiatehokas, mukava ja turvallinen koti. Ja siitä niin kun älykodin kotiautomaatio niin kun auttoi meitä siinä ratkaisussa. Tästä löytyy tilanneohjaus, sitten tästä löytyy lämmitys, ilmanvaihdon ohjaus ja sitten löytyy vielä valaistuksen ohjaus. Tämä säästää energiaa, tämä säästää rahaa, tämä on mukavuustekijä, koska yhdestä napista tapahtuu kaikki. Ei tarvitse kiertää enää yläkertaa katsoa, että onko lastenhuoneessa sammutettu valo, onko pistorasioissa valot päällä. Sä voit tehdä tilan, missä on tietty tunnelma valaistus ja tietty musiikki. Aika makea.